4 vuotta sitten mä jäin sairaslomalle vakavan työuupumuksen vuoksi. Siihen aikaan elin melko kiireistä ja suorituskeskeistä elämää, johon liittyy esimerkiksi se, että juoksin hampaat irvessä vähintään 25 kilometriä viikossa ja pyöräilin siihen vielä noin 100 kilometriä päälle. Liikkumisen tarkoitus oli jollakin tavalla osoittaa, että oma kroppa, arki ja koko elämä on hallinnassa. Vaikka jälkikäteen aika selvää, että eihän se tietenkään ollut. Työpäivät venyivät usein öiksi, kunnes lopulta koko jätkästä vain loppui lataus. Tänä päivänä mä oon työkykyinen, terve yksilö. Syön ja nukun normaalisti ja osaan erotella paremmin työn ja vapaa-ajan. Mutta liikkuminen, sen aloittamista, en ole uudestaan aloittanut. Mä oon miettinyt usein, että miksi siihen palaaminen on ollut niin vaikeaa. Liitänkö mä siihen liikkumiseen alitajuisesti edelleen sen elämänvaiheen, jossa poltin itseni loppuun ja jonka muut palaset mä oon jo korvanut uudella työllä ja elämäntaparemontilla? Vai onko tämä vaan selitysmalli, jolla mä saan tekosyyn olla liikkumatta? Helsingin Sanomien elämänmuutosta ja juoksuharrastuksen aloittamista käsittelevässä jutussa psykologi Anu Tevanlinna kertoo, että vaikka ihmiset tietävät, miten pitäisi syödä, liikkua ja nukkua, niin tämä tieto ei aina muutu toiminnaksi. Tevanlinnan oivallus oli se, että joillakuilla meistä taustalla on tunne-este, epämiellyttävien tunteiden välttely. HSN jutussa hän kertoo, että se on mielen normaalia toimintaa, kun mieli yrittää suojata ihmistä vaaroilta. Mutta tämä taipumus voi saada ihmisen välttelemään myös hyvinvointia edistäviä asioita. Tevanlinnan mukaan tällaiset ajatusesteet voivat syntyä esimerkiksi epäonnistumisen yhteydessä, jollaiseksi mä itse työuupumuksen silloin aluksi, kun siihen sairastuin koin, ennen kuin sain pääkoppaa sitten vähän järjestykseen. Voisiko siis sittenkin olla niin, että mun liikkumattomuuden takana on ihan oikeasti ajatus- tai tunne-este? Tammikuun ensimmäisenä päivänä 2021 mä pakotin itseni liikkumaan. Etsin YouTubesta aloittelijalle sopivan kehonpainotreenin ja kävin juoksemassa sen jälkeen 3 kilometriä. Seuraavana päivänä mä tein saman tempun. Samoin sitä seuraavana päivänä. Nyt mä oon toistanut tätä samaa 45 minuutin harjoitusta, eli tätä kehonpainotreeniä ja juoksemista, jos sen päivittäin, niin ainakin joka toinen päivä. Ja tiedättekö, mitä mä oon huomannut? Mä oon huomannut, että se ei helpota. Se on aivan yhtä vaikeaa päivästä toiseen. Mutta tämän vuoden alusta saakka mulla on ollut uusi motiivi liikkua. Se ei liity laihtumiseen, paremmalta näyttämiseen, tai tällä kertaa edes siihen, että mä haluaisin hallita itseäni. Se ei oikeastaan liity edes siihen, että liikunta tuo hyvän olon, vaikka onhan se toki kiva bonus. Sen sijaan mun uusi motiivi on löytynyt yksinkertaisesti arjessa jaksamisesta. Koska liikunta auttaa mua nukkumaan paremmin. Ja silloin kun mä nukun paremmin, mä pystyn keskittymään paremmin. Ehkä musta ei enää koskaan tule himoliikkujaa, mutta ainakin toistaiseksi on saanut selätettyä vihdoin ja viimein sen aloituskitkan. Ehkä vielä joku päivä tämä muuttuu helpommaksi ja tunnen liikkumisesta taas myös puhdasta iloa. Se ei varmaan koita tänään se päivä, mutta ehkä vielä joku päivä.